Joo, totta kai. Mä just viikonloppu lauantainakin, mulla oli iso joulusiivous, laitettiin joulutavarat roikkumaan ikkunoille. Mä olin joskus vuorotöissä ja kyllä mä kaipasin sitä arkielämää, että viikonloput kaikki olisit vapaat ja joulunakin saisi olla perheen kanssa. Tää on niinku tosi hyvä ja mä tykkään myös siivouksesta, kun sitä jälkeen näkee. Jos on hyvät välineet, sit se helpottaa. Et jos tehdään niinku sellaisilla välineillä, mikä se ei kuulu niinku tehdä sitä hommaa, niin sit se työ ei suju. Mutta meillä on onneksi hyvät välineetkin. Ihmisellä, kuka pitää siisteydestä, vaihtelusta. Et se on mun mielestä kiva, koska tylsä elämä on tylsä elämä. Et vaihtelu kyllä piristää tosi paljon, niin päivä kuin ihmistä itsensä.